Kauan aikaa kaksi koiralaumaa Shi hankavat taistelevat reviireistään. Shi-laumaa johtaa Kaito-niminen koira, jolla oli hyvin kaukaiset sukujuuret rautajatankinaan. Hoka-laumaa johti Reima, jolla oli kanssa kaukaiset sukujuuret todellisen karhukoiran Kudere. On sanottu, että Shi-lauman johtajan alamaisessa virtaa kainverta. Vihdoin. Kummallista. Toisella naista on outoja kuvioita. Kuka siellä? Mitä tuossa vaan? Mitä haluat? Muista kai, mitä oli niissä pintat. Muistan. Ota vain toinen näistä pennuista, vain siksi, että olet pentynisi. Lupaan pitää hänestä huolta. Shiko! Shiko! Äiti! Tule alas, Shiko. Isälläsi on asiaa. Okei, äiti. Isä! Isä ei taida olla täällä. Mitä jos jäisin odottamaan? Mikä soitin oli olemaan?